MP75L konekipsilaasti ja Goldband käsikipsilaasti ovat ihanteellisia ja helppokäyttöisiä sisärappauslaasteja. Veteen sekoitettavat kuivalaastit ovat heti käyttövalmiita ja ne kuivuvat nopeasti ja hallitusti. Knauf-tuotteista löytyy oikeat tarvikkeet ja työvälineet niin pienille kuin suurillekin työmaille. Aluksi irtoava aines poistetaan ja alusta puhdistetaan. Kuivalle alustalle levitetään tartunta-aine. Tartunta-aine tasaa alustan imukykyä ja parantaa laastin tarttuvuutta. Ohjureiden avulla rappauspinnasta saadaan suora. MP75L konekipsilaasti levitetään ruiskuttamalla. Käsin rappaukseen soveltuu Goldband-kipsilaasti. Kipsikerros tasataan halutun paksuiseksi linjarilla. Kun laasti on jäykistynyt riittävästi, se voidaan hiertää vaahtokumihiertimellä. Hiertämällä pintaan saadaan riittävästi hienoainesta. Siloittamisella poistetaan pienimmätkin epätasaisuudet pinnasta. Pinta kuivuu hallitusti ja se voidaan maalata, tapetoida tai laatoittaa.